Hyvää joulua kaikille videon katsojille. Ihan sama tilaatko meikäläistä vai et. Oot kuitenkin eksynyt katton tän videon, niin hyvää joulua teikäläisille. Vaikka meillä nyt ei ole kovin joulunen fiilis tässä, mutta jos me saan pikkusen korjata tota asiaa. No niin, nyt on tän tonttulakki päässä, vaikka tämä nyt ei ole välttämättä kovin jouluiseksi vieläkään mennyt, mutta miten olisi vaikka joulukuusi, joulupukki, mitähän vielä me keksittäis, lahjoja, joulueetu. No niin, eikä se ole tarpeeksi joulufiilistä nyt, että nyt näyttää jouluvlogilta. Sori, mulla on kädet taskussa, mutta täällä on vähän vilponen tuuli, joka varmaan kuuluu tuossa kameran ääniraidassakin, toivottavasti se ei pillaa sitä. Mutta tosiaan, näin joulun alla ajattelin vihdoinkin, kun 1200 tilaa tuli täyteen, niin ajattelin vihdoinkin paljastaa meikäläisen naamataulun, joka näkyy nyt tässä. Olette nähneet minun kaunin naamani. Nyt mä ajattelin, että mä voisin kertoa itsestäni pikkusen kuitenkin, koska kaikki ei ole kuitenkaan katsoneet Q&A-videoitani. Eli olen henkilö nimimerkin Jupe vaan takana. Eli oikea nimeni on Juho, ja siitä voitte siis päätellä tämän, mistä tämä JU-lyhenne tähän Jupe vaan nimeen tulee. Olen 19-vuotias, eli syntynyt vuonna 1994. Asun Torniossa ja opiskelen täällä ammattilukiossa sähkölinjaa. Tarkoitus olisi valmistua tässä keväällä, just siinä toukokuun alussa. Asun edelleen vanhempieni kanssa, kaksikerroksessa omakotitalossa, veljeni ja 2 koiran kanssa. Tarkoitus on muuttaa armeijan jälkeen sitten omaan kämppään, näin alustavasti. Kanavan tulevaisuudesta ehkä sen verran, että meikäläinen ajatteli, että me alan tunkemaan tänne väliin jotakin vlogin tynkiä aina välillä. Mutta en tiedä kuinka useasti alan tekemään. Sillä pelivideot on kuitenkin se pääsääntöinen juttu, mitä minä aloin tekemään, ja ajattelin siinä kuitenkin pysyä. Mutta kuitenkin niin teidän iloksi voin ilmoittaa, että naamakameran kuitenkin tuutte saamaan tässä joulun jälkeen. Sillä tässä kohtapuoliin, kun tästä kotia hipsin, niin varmaan päässään aukaisemaan paketteja, ja siellä varmaan on tämä webcam, jonka minä toivoin. Jos ei ole tullut sitä webcamia, niin minä sitten kipaisen tuossa ensi kerran kun kaupat on auki, niin käyn ostamassa itselleni. Mutta mie en teitä tämän enempää viivyttele, vaan päästän teidät jatkamaan tai aloittamaan joulun viettonne. Mutta tähän loppuun kuitenkin pari kysymystä. Joko teillä on käynyt joulupukki? Jos on, mitä olet saanut lahjaksi? Kirjoittakaa tonne alas kommentteihin, mä haluan tietää, toivottavasti mun sormi näkyy siinä kuvassa sitten. Mä haluan tietää, mitä se on lahjaksi, ja jos haluatte, niin mäkin saatan tehdä sitten vaikka huomenna jonkun videon, tai sitten minä kerron jonkun pelivideon yhteydessä joku kerta sitten, että mitä minä sitten loppujen lopuksi sain sieltä pakettien uumenista. Eli hyvää joulua kaikille, muistakaa olla kilttejä, ja se on moro! Kameraujous iskee, juttu ei meinaa lentää, kiristää pantaa. Niitä ei olla etelässä ihan näin paljon lunta. Tuosta näkyy aika hyvin paljon sinua. Tulee 40 senttiä tässä. Kauhea homma kävellä tänne. Tai no, pois täältä. Johan me on tätä pois nostaa. Eli sen päämäärä näkyy tuon tien päässä. Ei päässyt oikein autolla tänne, täällä ei ole mönkien jäljit. Onneksi sen tässä ne. Sillä mulla on kesäkengät ja farkut. Mä en koskaan osaa varautua tähän, että me lähdetään tänne helvetin mettään kävellen.